niin tutkitaan vähän tätä Thinglinkin mobiiliversiota, eli avataan se. Ja täältä mä voin lähteä hakemaan erilaisia, vaikka hakusanalla, jos mä nyt sitten etsisin vaikkapa koset. Eli tässä on kuva, jota olen jo muokannut. Ohkolan koulu on tehnyt aakkoset, eli tässä on musta loistava esimerkki siitä, kuinka simppeli tapa, ei tarvitse olla mikään hirmuan monipuolinen ja haastava tehtävä heti ensimmäisestä. Voi lähteä ihan sillä, että A4 on tehty kirjaimet ja sitten on ne väritetty ja sitten jokainen oppilas on tehnyt oman videon sitten siitä omasta kirjaimesta. Hyvä. No mutta sitten jos mä haluaisin tehdä oman, niin tuolta valitsen nyt omista kuvistani. Otan sieltä kuvan. Otetaan nyt vaikka tommonen karttakuva. Otan näppäimistä pois. Mä voin suurentaa sitä. Mä voisin lähteä vaikka tähän karttaan tekemään sisältöä. Eli kun mä klikkaan kerran, niin mä voisin add text, lisätä tekstiä tai sitten mediaa. Mä voisin ottaa videon. Ja tää on nyt mobiililaitteen hyöty, että ei tarvii YouTuben kautta niitä videoita pyörittää, vaan mä voisin suoraan ottaa täältä iPadilta nyt tällä hetkellä vaikka nyt sitten tästä meidän tilastamme videon. Noin. Ja sitten se tulisi siinä. Noin. Siinä voisi olla yksi. Sitten jos mä haluaisin tuonne tehdä uuden, niin sitten mä voisin ottaa kuvan joko tästä hetkestä tai sitten mun kuvagalleriasta. Tai sitten mä voisin hakea YouTubesta videoita. Mutta siinä on hyvä muistaa sitten tosiaan se, että miettii ne tekijänoikeudet. Näin. Ja nyt jos tämä kuva olisi sit valmis, niin sitten mä voin kirjoittaa tänne, että testi. Sitten vaan tallennetaan. Ja sitten se löytyisi sieltä minun kuvistani. Eli erittäin helppo tehdä tällä uutta materiaalia.